Ja juuri saamamme tiedon mukaan uutistoimisto TASS kertoo, että Tšernobylskin ydinvoimalasta, tämä ydinvoimala sijaitsee Valko-Venäjällä, Kiovan pohjoispuolella, siellä on tapahtunut onnettomuus. Tämä on todennäköinen syy Suomessa ja muissa Pohjoismaissa todettuun kohonneeseen radioaktiivisuuteen. По предварительным данным, авария произошла в одном из помещений четвертого энергоблока и привела к разрушению части строительных конструкций здания реактора, его повреждению и некоторой утечке радиоактивных веществ. Ilta. Neuvostoliitossa viikonvaihteessa sattuneesta ydinvoimala-onnettomuudesta on kerrottu ensimmäisen kerran yksityiskohtaisia tietoja hetki sitten Moskovan television uutislähetyksessä. Alustavien tietojen mukaan onnettomuudessa kuoli kaksi ihmistä ja vaurioituneen voimalan lähellä sijaitsevien kolmen asutuskeskuksen asukkaat on evakuoitu. Mukaan Tšernobylin voimalan asuntoalueen ja kolmen muun lähellä sijaitsevan asutuskeskuksen asukkaat on evakuoitu. Kyseessä saattavat olla varsin huomattavat ihmismäärät Tšernobylin voimakylän asukasluvusta, en tiedä. Mutta vastaavanlaisissa on muualla Neuvostoliitossa jopa tuhansia ihmisiä. Joka tapauksessa tiedot 3,5 miljoonan asukkaan Kiovan evakuoimisesta osoittautuivat vääriksi, niin kuin niin monet muutkin tämän päivän aikana syntyneet huhut. Tiedonannon mukaan valtion tutkimuskomissiota itse paikalla johtaa varapääministeri Boris Sherbina, entinen öljy- ja kaasurakennusteollisuuden ministeri, joka on kovan miehen maineessa. Tiedonannossa vaietaan monista asioista, joista tänään on saatu tietoja muuta kautta, esimerkiksi avunpyynnöistä Ruotsiin ja Länsi-Saksaan. Saatujen tietojen mukaan Neuvostoliitto pyysi neuvoja siitä, miten reaktoripalo voitaisiin sammuttaa. Tämä siis kertoi siitä, että palo edelleen olisi jatkunut. Ja myös siitä, että tilanne oli ollut ja ehkä on edelleen aika paha, on varmasti täytynyt niellä jonkin verran kansallista ylpeyttä ennen kuin apua on pyydetty. Kyseessä on lisäksi reaktorityyppi, joka on Neuvostoliitossa kehitetty ja jollaisia tiettävästi on vain täällä. Se ei myöskään kuulu niihin reaktoreihin, jotka Neuvostoliitto on tähän mennessä avannut kansainvälisen atomienergiajärjestön IAEAn tarkastettavaksi. Nämä reaktorit molemmat ovat painevesityyppisiä. Tässä grafiittikanavan reaktorissa uraani on grafiittivaipassa, joka on edelleen teräsputkessa. Jokainen näistä hermeettisesti suljettu. Tämä on se suojus, joka yleensä on. Niiden ympärillä ei ole sellaista paineastiaa kuin painevesireaktorissa. Neuvostoliitossa ei koko tämän ydinvoiman 30 vuoden aikana ole käyty mitään suurta yleisökeskustelua ydinvoiman turvallisuudesta ja suotavuudesta. On totuttu luottamaan asiantuntijoihin, tämä saattaa nyt muuttua, ympäristöasiat kun ovat muutenkin kovasti esillä ja keskustelun kohteena täällä.
So here on this spot, it's allowed to take picture only the direction of sarcophagus and no other direction. Okay. Which direction? Okay, ta pala. Now the visitor appears, so you can see. Vaikka ollaan kaukana kotoa, niin täällä on kuitenkin varsin kotoista tunnelma. Ovenkahvat ovat tuttua suomalaista tuotetta, samoin ikkunat, vessanpöntöt, lattialista. Pakko kyllä myöntää, että näin korkealaatuista palvelua ei suomalaisissa ravintoloissa juuri koskaan tapaa. Viehättävä tarjoilijatar ottaa tilaukset vastaan kun ehtii ja toimittaa ne keittiön syvän huokauksen kerran. Päätän raporttini täältä tähän. Я плачу, это уже натаска, это уже отработанный текст. Иди сезон, а ты можешь так вот научно идти так. Okay, now we continue to climb upstairs. This is Aria. It has a push. Aria, go! Ylös! Thank you.
This is the end, beautiful friend. This is the end, my only friend, the end of our elaborate plans, the end of everything that stands, the end. No safety or surprise, the end. I'll never look into your eyes again. Katsoppa, Saari, mitä tuolla sisällä. Onko tuolla säteilyä erityisesti? Tulee jotenkin mieleen, että voi hyvinkin olla tai että ei ole. Siinä ei ainakaan tule mitään. Poimistelusali. Sielläkin on varmaan ollut jotain messäviä maalauksia, niin kuin näissä tapaa olla. Have you been inside there? Yeah. Are there nice paintings? Yeah. Can imagine. Oh, in all schools. So do we now go to the hospital back to yeah, the hospital? Now we'll go that direction to take picture of neuropathologist. Different meetings. Alueella, jossa radioaktiivisen säteilyn määrä ylittää annetut ohjearvot tai muuten vaikuttaa huolestuttavalta, tilanne on syytä kiinnittää huomiota henkilökohtaiseen suojautumiseen sekä myös pyrkiä mittaamaan ympärillä olevaa säteilyä joillain keinoin. Säteilyn harrastajan perusvarustukseen kuuluu esimerkiksi tällainen henkilökohtainen annosmittari, jollaiset retkikuntamme on päättänyt hankkia jokaiselle jäsenelleen vierailumme ajaksi, kun olemme täällä Tšernobylin tienoilla, missä 25 vuotta sitten tapahtui pieni onnettomuus. Lisäksi olemme varustautuneet mittalaitteella, jolla voimme tutkia paikallisesti säteilyhuippuja. Olemme saaneet paikallisilta oppaalta jonkin verran perehdytystä mittarin käyttöön, mutta olemme myös oman harrastuksemme puitteissa tutustuneet säteilyn toimintaperiaatteisiin, syntymekanismeihin. Ja tällä tavoin tutustuminen lähihistoriaan on entistä antoisampaa. Suosittelen kaikille
säteilyharrastuksesta kiinnostuneille jonkinlaista perehtymistä aiheeseen ynnä vierailuja tällaisille alueille, missä henkilökohtaisesti voi todentaa mekanismien toimivuuden ja oman perehtyneisyytensä asiaan. Vähän. How much? Six. One more step. How much? 18. 18. 16. 60? No, 1-6. 1-6. Mm-hmm. One more step you can do, one more step to the trick. Whatever step you can do the most. But it's much bigger than they are outside, yeah? How much? 1-6. The biggest is there, over there. Yeah. When you device it could be about 100. Mm. I don't want to go there. But it's bigger than outside, yeah? Yes, it is, of course. With this yard wasn't decontaminated. So if not decontamination, the same level could be everywhere in this area, in this part of the city. This level. How did they end up here? They were from the storage. Every school had storage for gas masks in case of chemical attack. And they were in the storage, and they were moved here by looters. Okay. You can see there is no filters. Uh-huh. So filters gone. Becomes very fast and it could not go through the channel of the road because the channel was bad. Curved because of temperature. It deformed. Yeah. Yeah. But the question was, did someone push the button? Yeah, definitely. Yeah. Okay. But who was it? Do they know it? Probably it was chief operator. Okay.